Suuri muuri jakaa maan kahtia. Vaaleanmaalla elämä on onnellista ja tasapainoista. Amelron! Muurin toisella puolella on harmaan valtakunta. Harmaan sotilaat tekevät kaikkensa orjuuttaakseen vapaata Vaaleanmaata. Valitettavasti en voi antaa teille tällaista lupaa. Voiko veljen hädän unohtaa, jos auttaessaan häntä joutuu rikkomaan lakia? Rakkaus, voi paljon. Voisivatko he muka sinun mielestäsi onnistua? Harmaalla täynnä tommosia haisevia ihmisiä. Käytetään voimaa. Kurjat uskovat vain raakaa terästä ja kovia tekoja.